Hei, morjesta pöytään. Metsi on Johe ja se on nyt semmonen homma, että Adobe Photoshop 2024 on täällä. Vaikka ei nyt vielä oikeasti olla vuodessa 2024, mutta kuitenkin. Tämä tarkoittaa siis sitä, että meillä on nyt mahdollisuus käyttää noita Adobe Firefly-ominaisuuksia, eli Adoben omaa tekoälyä tuolla Adobe Photoshopissa. Aikaisemmin näiden tekoälyominaisuuksien kokeilu on ollut mahdollista ainoastaan tuolla Adobe Photoshopin beta-versiossa. Eli jos sä oot siellä näitä jo testailun, niin sitten tämän videon asiat on sulle tuttuja. Mutta jos et oo, niin sitten tässä videossa tulee sulle jotain uuttakin. Nyt tosiaan tämä niin kuin paljon puhuttu Generative Fill, eli generatiivinen täyttö ominaisuus on ihan tossa niin kuin Fotarin virallisessa versiossa mukana. Eli uusimmassa versiossa. Generatiivisen täytön avulla sä pystyt esimerkiksi jatkamaan tai laajentamaan sun valokuvia tosi helposti. Pystyt poistamaan asioita kuvasta tosi helposti. Pystyt myös lisäämään asioita kuviin tosi helposti. Nice. Adobe julkisti myös muihin ohjelmiinsa näitä tekoälyominaisuuksia. Muun muassa Adobe Premiereen tuli jotain tämmösiä niin kuin audioon liittyviä tekoälyominaisuuksia. Mutta joo, ei mennä ehkä niihin tässä videossa, vaan keskitytään tähän Fotariin. Itekin on tällä kanavalla aikaisemmin jutellut näistä Adobe Firefly tekoälyominaisuuksista, mutta jos nämä jutut on mennyt sulta jotenkin aivan ohi, niin tässä videossa pintapuolisesti näytän esim. Että mistä tuossa generatiivisessa täytössä on kyse. Tältä mun kanavalta löytyy muitakin Fotari-aiheisia tutoriaaleja, että jos Fotarin käyttö kiinnostelee, niin kattele ihmisen niitä. Kiitos. Ei muuta kuin hypätäänpä suoraan tonne astiaan. Elikkä mulla on siis nyt uusin versio asennettuna Adobe Photoshopista. Lähdetäänpä testailemaan, eli mulla on tässä tämmönen pystykuva. Jos mä esimerkiksi haluaisin niinku kasvattaa tämän kuvan pinta-alaa, eli jatkaa tätä kuvaa, niin se on nyt äärimmäisen helppoa. Eli otetaan täältä tää rajaustyökalu käyttöön. Nyt jos teen vaikka näin, eli haluan tehdä tästä vähän niinku vaakakuvaan. Tämmönen 16:9 kuva. Ei muuta kuin tällä rajaustyökalulla teet tätä kuva-alaa ikään kuin isommaksi. Ja jos katsot tässä vähän tänne alaspäin, niin täällä huomaat tämmösen palkin. Eli mitä haluat generoida. Niin tähän me voitais nyt kirjoittaa esimerkiksi tälle tekoälylle, että hei, lisää tänne kuvaa jotain tai poista täältä kuvasta jotain tai whatever, mitä nyt ikinä keksitkään. Jos me halutaan tässä nyt vaan niinku jatkaa tätä kuvaa, meidän tarvitsee painaa vaan täältä näin. Eli täällä on tämmönen luo-nappi. Painetaan siitä. Photoshop ruksuttelee hetken aikaa, eli se nyt luo tavallaan uutta pinta-alaa tälle kuvalle. Ja tässä kestää aina hetki. No niin, ja tässä näette lopputuloksen, eli tästä kun jatkettiin tätä kuvaa, niin mitä tää tekoäly meille antoi. Ja siis, voi veljet, missä lienet? Ja tiedoksi, että tämä tekee aina 3 eri variaatiota tästä. Nyt esimerkiksi tästä kuvan jatkamisesta, niin täältä löytyy niin vaihtoehtoja sulle, että mitä sä voit itse tässä vertailla, että mikä näistä vaihtoehdoista toimisi sun mielestä parhaiten. Ja mun nähdäkseni niin melkeinpä nämä kaikki on niin tosi hyviä, mutta jotenkin mä tykkäsin tästä ekasta vaihtoehdosta tosi paljon jo. Eli joka kerta kun sä painat tästä luonnapista, eli joko jatkat kuvaa tai poistat jotain kuvasta tai lisäät jotain kuvaan, niin tämä luo sulle 3 eri vaihtoehtoa tänne. Alright, no mitä jos me jatketaan vielä tätä kuvaa, eli testaillaan ihan huvikseen tätä, että mihin tää niinku oikeasti pystyy. Eli tehdään tästä isompi tästä kuvasta ja painetaan taas luonnapista, niin katsotaan mitä tää meille antaa. No niin, ja toistan itseäni, mutta voi veljet. Aika hieno kyllä, ja jos tätä niinku yhtään analysoi tätä kuvaa, niin tää niinku ymmärti ton, että miten tää maisema niinku täällä jatkuu, ja just nimenomaan nämä vuoristot, että vuoretkin loppuu jossain kohtaa, ettei nää niinku jatku tänne loputtomiin. Ja sitten tää tekoäly ymmärti lisätä tänne tän taivaan ja vähän pilviä ja niinku muutenkin tää niinku tämän maiseman jatkaminen tässä näin, niin tää on jotenkin ihan uskomatonta, että mitenkä tää toimii niinku näinkin hyvin, tää homma. Mut joo, kokeillaanpas lisätä jotain tänne kuvaan, eli jos mä otan ihan tämmösen lassotyökalun täältä käyttöön ja täältä maalailen vaikka tommosen alueen näin ja sitten kirjoitetaan tänne, että bird flock, eikös tää oo niinku lintuparvi tai a flock of birds, jotenkin näin.
Ja sitten painetaan tosta luo ja katsotaan mitä tää tekee. Okei, se antoi meille lintuja tänne ja katsotaan nämä vaihtoehdot. Ehkä tää olisi niinku jotenkin paras, mutta ehkä mä kokeilisin luoda vähän lisää. Eli painetaan uudestaan tosta luon napista. Nyt mun mielestä mentiin jo heti niinku parempaan suuntaan. Eli tää vaihtoehto toimisi mun mielestä jo ihan tosi hyvin, mutta luodaan nyt vielä kerran vaikka lintuparvi tänne. No niin, sinne tuli vähän mielenkiintoisen näköinen joutsen. Ja sitten tämmönen parvi. No joo, ne lentää lujaa siinä, sen takia ne on noin niin epätarkkoja. En mä tiedä, ehkä mä tykkäsin tästä vaihtoehdosta. Okei, nyt meillä on lintuja siellä. No, mitä jos me haluttais lisätä tänne vuoristoon jotain asutusta vaikkapa? Maalataan täältä joku tämmönen alue ja generatiivinen täyttö ja mitäs me tähän kirjoitetaan jotain, että buildings on the mountain. Katsotaan mitä tää antaa. Joo, no just jotain tämmöstä siis meinasin, että just tälleen niin kun nämä rakennukset olisi tosi pienenä tuolla ja ne olisi tosi blurrina. Ja että siellä vaan niin näkyisi jotain elämää tuolla vuoristossa. Ja mun mielestä nämä kaikki jopa niin toimii. Tässä on vähän niin tämmönen jopa laskettelukeskusmeininki tässä vaihtoehdossa. Luodaanpas pari lisää. Joo, no tämmöiset vaihtoehdot tuli tällä kertaa, mutta jottei käytetä tähän sen enempää aikaa, niin mä otan ehkä tämän vaihtoehdon täältä käyttöön. Okei, no mitä jos kuvitellaan, että tää kuvaaja on vaikka jättänyt kameran repun johonkin tähän rinteelle. Tähän näin, niin maalataanpas täältä alue. Ja kirjoitellaan tänne, että kamera back. Katsotaan mitä tää luo ihan tämmöisellä niinku kuvaustekstillä. No niin, sinne ilmestyi meille kameralaukku ja se näyttää olevan ikään kuin tuolla lumeessa. Ja tässä on vielä näitä vaihtoehtoja. Luodaanpas pari vaihtoehtoa meille vielä lisää. Tässä on tommonen ja tämmöset vaihtoehdot. Jes, jos opit jotain uutta tästä videosta, niin muista tykätä tästä videosta ja laita Metsin YouTube-kanava tilaukseen. Ja jos sä haluat tukea tätä mun YouTubettamista täällä, ja jos sulla on esimerkiksi tarve ostaa tämä Adobe Photoshop tai Adobe Lightroom sinne itsellesi käyttöön, niin käytä siihen ostamiseen noita linkkejä, mitä löytyy tämän videon alapuolelta kuvaustekstistä. Jos sä niistä linkkeistä klikkailet ja päädyt ostamaan vaikka tämän Adobe Photoshopin, niin mä saan siitä semmoisen välityspalkkion, eli pienen korvauksen. Eli iso kiitos, jos noita linkkejä käytätte. Jatketaan. No mutta jätetään tää kuvan muokkaaminen nyt ehkä tähän. Pointtina mulla vaan niin näyttää, että näin pienellä työllä niin tämän tekoälyn avulla ollaan nyt jatkettu kuvaa ja lisätty sinne vähän lintuja ja kameralaukkua ja tonne taustalle vähän jotain laskettelukeskustyyppistä ratkaisua ja niin poispäin. Ja ei ole tarvinnut sinänsä siis niin kuin osata käyttää Photoshopia. You know. Eli ei olla tarvittu niinku kummosia taitoja. Ollaan käytännössä juteltu tämän tekoälyn kanssa, että hei, jatka kuvaa, laita sinne lintuja, laita sinne laukkua, yömäs. No tämähän ei ole vielä niinku pelkästään tämmöistä ruusuilla tanssimista tämä generatiivisen täytön käyttö, vaan täällä esiintyy eräs ongelma vielä, mitä voitaisiin tutkia hieman. Eli kun sä käytät tätä generatiivista täyttöä, niin täällä on edelleen tämmönen resoluutiohaaste. Elikkä tuossa näet alkuperäisen kuvan ja tässä alapuolella näet tavallaan tämän jatketun kuvan, eli mitä tämä generatiivinen täyttö on luonut tähän alapuolelle. Niin täällä on tämmönen pikku resoluutiohaaste vielä, mitä Adobe ei ilmeisesti ole niin vielä saanut korjattua. Eli tämä sama ongelmahan esiintyi siellä beta-versiossa jo, jos sitä oot niin testaillut aikaisemmin. Mutta mä esimerkiksi katoin tänä aamuna videon tästä aiheesta, missä yksi tyyppi esitteli tätä päivitystä, niin hän niin kertoi siinä videossa, että Adobe on tietoinen tästä resoluutio-ongelmasta ja selvittää sitä kuulemma parhaillaan. Ja toivottavasti Adobe saa niin selvitettyä tämän ongelman tässä lähikuukausina tai lähitulevaisuudessa. No tämän resoluution saa kyllä paremmaksi ja siihen on olemassa semmonen niin sanottu vippaskonsti kyllä. Ja tämä vippaskonsti on aika työläs tapa saada tämä asia korjattua. Jonka takia mä en sitä ala käymään tässä videossa läpi, mutta jos googlailet tai selaat YouTubesta videoita tästä aiheesta, niin sieltä kyllä selviää, että miten tämän saa pikkasen paremmaksi tämän
resoluutioon. Mutta joo, totta kai tää on niinku paljon näkyvämpi asia, kun ollaan täällä zoomattu tosi tänne lähelle. Kun taas jos verrataan tähän, että ollaan täällä tosi kaukana, niin eihän tuota edes niinku äkkiseltään erota tästä, kun katsoo tätä kuvaa täältä kauempaa. Mutta ajattelinpa vaan niinku mainita tästä asiasta, että ootte siellä ruudun toisella puolella tietoisia. No niin, ja sitten tähän videon lopuksi niin katsotaan vielä muutamia kuvia, mitä mulla on täällä. Mä oon tehnyt näihin kuviin muutoksia tämän generatiivisen fillin avulla ja jutellaan vähän näistä lopputuloksista, että mitä mä oon näistä vaikka mieltä. Eli mulla on täällä vaikka tämmönen kuva. Tää näyttää alun perin tältä. Tääkin on vähän niinku tämmönen 4 kautta pystykuvaa ja paljon suppeampi tää kuva-ala tässä. Sitten mä jatkoin tätä kuvaa tämän generatiivisen fillin avulla ensin vähäsen ja sitten taas kerran vähän enemmän. Tästä siis lähinnä semmosia ajatuksia, että tää generatiivinen filli niin pystyy tosi hyvin jatkamaan just nimenomaan tämmösiä kuvia, että missä on vähän tämmönen, no tässä on tämmöstä niinku savua esimerkiksi täällä taustalla ja mustaa, niin kyllähän tää niinku pystyy tämmösiä kuvia tosi helposti ja hyvin jatkamaan. Ja sitten jos me katsotaan seuraavaksi, no katsotaan vaikka tätä kuvaa. Tämmönen kaupunkikuva esimerkki. Tämähän näyttää alun perin tämmöiseltä. Sitten mä oon jatkanut sitä tällä tekoälyn avulla. Ja tälleen niinku nopealla vilkaisulla, niin tää kuva näyttää ihan okolta. Eikö vaan? Mutta sitten jos me zoomataan tänne lähemmäs, niin aletaan näkemään vähän tällaista, että tää ei välttämättä olekaan niin realistinen tämä niinku kuvan jatkaminen. Okei? Eli tää näyttää vähän tämmöiseltä niinku kaupungin hahmotelmalta. Ja sit jos katsotaan vielä täältä toiselta puolelta, niin täällä nähdään kanssa, että ei oo niin realistista jälkeä täälläkään. Kun taas jos niinku verrataan tänne kuvaan, mitä tässä katsottiin ekana, niin tämähän näyttää siis uskomattoman hienolta mun mielestä tää kuva tässä. Et riippuu ihan sitä kuvasta, että minkälaista kuvaa sä yrität laajentaa, että miten hyvin tää Adoben generatiivinen täyttö niinku toimii siihen kuvan laajentamiseen. You know. Ja hei, jos oot jo oppinut jotain tästä tutorialista, niin arvostan kovasti, jos tykkäät tästä videosta. Kiitos. Jatketaan. No tämmönen kuva tässä oli niinku valmiina, kun mä käynnistin tän fotarin. Ja tää kuva näyttää alun perin tältä. Eli tässä on tämmöstä vuoritaustaa ja tuolla joku talo ja tässä on kalliota tässä niinku etumaastossa. Ja sitten lähdin tätä niinku muokkaamaan ton generatiivisen täytön avulla ja ensimmäisenä niin pikkasen laajensin tota kuvaa ja sitten mä poistin tosta ton kallion ja laajensin niinku edelleen tätä kuvaa. Lisäsin tänne kuvaan tommosen porukan, mikä vähän niinku kattelisi tänne merelle. Sitten vielä vaihoin tavallaan niinku rakennusta, mikä tuolla alun perin oli. Että lopulta tää kuva näyttää niinku tältä. Taas kerran mun mielestä tosi tyylikästä jälkeen niinku pystyy tekemään tällä generatiivisella täytöllä. Jos tätäkin lopputulosta tässä niinku miettii siltä kantilta, että jos tää olisi pitänyt tehdä niinku itse tämä kuvan manipulaatio, niin en tiedä kyllä, että olisinko saanut tästä niinku lopputuloksesta tämän näköisen niinku monen tunninkaan työllä. Tai välttämättä siis ylipäätään, että olisinko pystynyt itse tekemään niinku tämmöistä lopputulosta tästä kuvasta tämmöiseen lopputulokseen. Tavallaan nyt kun tämän pystyy tekemään niinku ihan siis muutamalla hiirenklikkauksella ja muutamassa minuutissa käytännössä tämmöisen lopputuloksen, niin onhan tämä nyt siinä mielessä niinku aika moista. Aina kannattaa kuitenkin pitää mielessä, että tämä on aivan niin kuin lähtöaskelia niin sanotusti ottaa tämä tekoälyominaisuudet niin kuin ylipäätään näissä missä tahansa ohjelmissa. ChatGPT ja nyt tämä Adobe Firefly ja vaikka Midjourney tai muut tekoälysovellukset, niin nehän on aivan niin kuin lähtökuopissa vielä, että tästähän vaan niin kuin mennään ainakin toivottavasti parempaan suuntaan, että katsotaan minkälaisia juttuja näillä pystyy tekemään niin kuin vuoden päästä tai 5 vuoden päästä, niin ollaan varmaan jo aivan niin kuin eri tasolla. Mutta tässä videossa halusin vaan niin kuin hehkuttaa, että nyt on mahdollista ihan Fotarin virallisessa versiossakin niin käyttää tätä tekoälyä ja vähän katsottiin tämän tekoälyn mahdollisuuksia ja niin poispäin. Mutta ei muuta kuin testailemaan ja pistä mulle jotain kommenttia, että mitä sä oot mieltä niin kuin näistä vaikka tästä Adoben generatiivisesta täytöstä.
Ootko esimerkiksi testannut tätä jo vai tuliko tää nyt ihan uutena asiana vai minkälainen tilanne sulla siellä on? Eipä mitään, kiitos katsomisesta. Metsi on Johe ja palataanpa asialle seuraavan videon merkeissä. Skadam!